ball in that game. I've been in the court for 2 minutes and we are in about 1 minute 6 and you won't run in. Taitavuori, ruotsikytän kisailija. Ja tässä on tuomarin kurvatouta pöytäkirja mies 50-54, ei mainittoja. Harri Taitavuori, ruotsikytän kisailija. Kilpailu 51. Kyllä 45-41 sarjaa, kilpailu 64, Niklas Sergelius. Kyllä sitä tyyppiä tretti syy. Sergei Bokoudinov.